mutta ei saa kiekkoa Sportin hallintaan. Kiekko lipuu toiseen kulmaukseen ja näin yritetään pelata vielä maalin eteen. Paikka Kasper Kiening tulee ja tekee maalin! Kasper Kiening kuristaa viime kauden seuraansa ajassa 5-0-4. Sekuntia samantien oli mies 11, että siellä on nyt tällaisia syöttäjiä tällä hetkellä. Ja sitten menee Kasper Kiening, toinen henkilökohtainen osuma tässä ottelussa. Ei voi Marko Häkkönen tällekään tilanteelle mitään. Kalpana Patien kolmio, siinä korratkaisi vaikka Sami Kasper Kiening. Vielä hyökkäysmaalin, nyt tekee Mustanen maalin. 4-0 ja Sami Mustanen huodattaa kuopiolaisyleisöä. Ja tuuletukset ovat sen mustan. Vaihtoin, jossa Myllätkö on jo valmis kuopiolaisilla. Ja Mustanen kääni ja hattelu päättyy. Kalpa on Vestiksen mestari vuosimallia 2005.